Moikka vaan ja tervetuloa takaisin tänne Tietovisan kanavalle. Nyt olisi tavoitteena antaa teille jotain vähän järkevää ja kehittävää tekemistä kotikaranteeniin ja mikä olisi sen parempi aika opetella jongleeraamaan kuin nyt, kun ollaan jumissa täällä 4 seinän sisällä. Välineet, mitä me tarvitaan, on joku väline, millä me pystytään heittämään ilmaa ja ottamaan kiinni. Mulla löytyy kotoa tennispalloja, mä käytän näitä itse, mutta jos ei ole minkäänlaisia palloja, niin esimerkiksi jos on yhtään tämmöinen paksumpi sukka, se voi kääriä tälleen rullalle ja tämmöinen rulla toimii yllättävän hyvin jongleerauksen perusjutuissa. Ja tietenkin karanteeniteemaan liittyen kyllä sitä jongleerata pystyy vessapaperirullillakin, heittelee niitä vaan ilmaan ja ottaa kiinni. Eli eiköhän meiltä jo kaikille löydy kotoa jotain, mitä voidaan heittää ilmaa ja napata kiinni. Tällä videolla mä opetan teille 3 esineen perusjongleerauksen eli kaskaden ja mä ajattelin tehdä tästä semmoisen videosarjan, missä olisi nyt ainakin 3 jaksoa ja näiden 3 jakson jälkeen, jos te seuraatte kaikkia näitä niksejä ja tippejä, niin teistä jokaisen pitäisi pystyä tekemään tällainen seuraava juttu. No niin, mutta aloitetaan tällä videolla ihan perusteella. Ja vaikka meillä on tavoitteena oppia jongleeramaan 3 pallolla, niin yleensä kannattaa aloittaa ensin 1 pallolla, sen jälkeen siirtyy 2 ja vasta sen jälkeen kun 2 palloa onnistuu, siirrytään 3 palloon. Eli laitetaan nyt alkuun nämä 2 palloa sivuun ja heitetään vain 1 pallo. 1 pallo käteen ja harjoitellaan heittää 1 pallo oikealla tavalla kädellä toiseen. Eli nyt on tärkeää keskittyä siihen, että me heitetään oikeasti se pallo kädestä toiseen. Sen sijaan, että heitettäisiin se pallo esimerkiksi melkein suoraan ylöspäin, ja me joudutaan nappaamaan se kiinni täältä. Eli tavoitteena on heittää se pallo nätissä kaaressa kädestä toiseen. Kun me otetaan kiinni pallo, me voidaan joustaa meidän kädet tälleen suoraksi, jolloin sitten tulee tämmöinen pehmeämpi heitto. Sivuspäin näkee hyvin, että käsi ottaa pallon kiinni, se suoristuu. Koska usein ongelmana on alussa, kun jongleerataan, että kädet jää tänne koukkuun ylös ja heitot on täällä tosi korkealla, mikä pidemmän päälle vaikeuttaa sitä. Laitetaan hartiat tonne alas ja kädet rennosti suoristuu alas. Myöskään ei heitä palloa eteenpäin tai itään kohti, vaan koetaan pitää se koko ajan tuossa noin 20-30 sentin etäisyydellä rintakehästä. Heiton korkeus suurin piirtein tänne silmien korkeudelle. Siellä on vähän makukysymys, jotkut tykkää heittää vähän korkeammalla, jotkut vähän matalammalla, mutta yleensä se on helppo nähdä se pallo, jos se on tuossa suurin piirtein otsan korkeudella. Sitten siirrytään 2 palloon ja 2 palloa on usein tämä kaikkein vaikein kohta. Eli tämä voi tosi paljon turhauttaa, mutta pitäkää mielessä se, että jos te opitte 2 pallon heittämään, niin siitä 3 pallon siirtyminen on yllättävän helppoa. Eli usein 2 pallolla näkee, kun harjoitellaan, niin tyypillisempänä virheenä se, että tehdään tällaista pyörivää kuviota. Eli vahvemmalla kädellä, mulla itsellä on oikea käsi, vahvempi käsi, heitän nätissä kaaressa pallon ylöspäin, mutta vasen käsi vaan työntää pallon tänne oikeaan käteen, eikä heitä sitä ilmaa. Ja tää on kyllä kaikkein helpoin tapa heitellä 2 palloa, mutta tässä on tosi vaikea siirtyä 3 palloon. Se on mahdollista, mutta se on paljon vaikeampaa. Sen takia, koska me halutaan opetella nyt 3 pallon kaskade eli peruskuvio, niin meidän pitää oppia heittämään pallo myös vasemmalla kädellä. Eli ei tyydytä siihen, että työnnetään se pallo tonne oikeaan käteen, vaan heitetään se sinne. Eli heitto, heitto. Kummatkin kädet heittää. Ja tää on oikeasti aika vaikeeta. Usein se aluksi näyttää siltä, että eka pallo lentää hyvin ja toinen pallo lähtee jonnekin ihan sinne varaan, koska on tottunut vaan siirtämään sen pallon kädestä toiseen. Ja tää on semmonen vaihe, mikä on tosi yksilöllistä. Jotkut hoksaa tosi nopeasti sen, että toisellakin kädellä heittää pallo ilmaa ja toisilla tää voi viedä monta tuntia, että se alkaa hermotus paranemaan. Vähän riippuen siitä, kuinka paljon on tehnyt sitä pyörivää kuvioa, kuinka pahasti siihen on päässyt tottumaan. Ja tässä vaiheessa, jos tämä heikomman käden heitto tuntuu tosi vaikealta suunnata oikeaan suuntaan ja oikealle korkeudelle, kannattaa ehkä unohtaa kokonaan pallojen kiinni ottaminen ja keskittyä pelkästään, että heitoista tulee hyviä. Ja vasta sen jälkeen, kun heitot lähtee hyvin, niin voi koittaa ottaa niitä kiinni. Mikä mua itseäni tosi paljon ottaa jongleerauksessa on se,
että mä yritän laskea aina rytmiä, minkä mä heitän. Eli mä ajattelen vähän niin kuin soittaisi jotain instrumenttia. Rytmi on todella tärkeä. Ja usein alkuun ihan ääneen laskin mun heitot. Eli ensimmäinen heitto on 1 ja toinen heitto on 2. 1, 2. Ja sitten kun meillä on oikea rytmi 1, 2, niin sen jälkeen pitää vielä keskittyä siihen, että kummatkin heitot on yhtä korkeita. Ettei käy silleen, että kakkosheitto jää matalammaksi, jolloin pallot tulee alas eri rytmissä, kun ne on heitetty. Sitten, milloin se kakkosheitto kuuluu heittää? No yleensä kaskade peruskuviossa me halutaan heittää se kakkosheitto suurin piirtein silloin, kun ykkösheitto on täällä lakipisteessä putoamassa tänne meidän toiseen käteen. Eli me halutaan heittää se pallo pois alta ennen kuin me otetaan kiinni se ykkösheitto. Eli missään kohtaa meillä ei ole sellainen tilanne, että meillä olisi 2 palloa yhdessä kädessä ja sen jälkeen heitettäisiin, vaan se heitetään sieltä alta pois. 1, 2. Ja jotta te saatte sen rytmin oikeaksi, niin heitot täytyy olla yhtä korkeita, koska silloin myös kiinni ottaessa teidän rytmi on 1, 2. Eli 1, 2, 1, 2. Sitten kun ollaan opeteltu tämä, niin ennen kuin siirrytään 3 palloon, niin me halutaan osata aloittaa kummallakin kädellä. Eli usein sitä haluaa aloittaa tällä meidän vahvemmalla kädellä, mutta jos kokeilee heikompaa kättä, mikä mulla nyt on vasen käsi, ja heittää 1, 2, niin se voi olla itse asiassa helpompaa, koska kakkosheitto on se vaikea heitto, ja nyt se heitetään täällä meidän vahvemmalla kädellä. Eli 1, 2, 1, 2. Sitten kun me ollaan osattu aloittaa sekä oikealla kädellä että vasemmalla kädellä, niin me yhdistetään nämä nyt. Ja tässä auttaa, jos teillä on erilaiset pallot, niin se voi vähän helpottaa tätä. Seuraavaksi mä otan nyt tähän pallon tilalle tämän sukan. Ja mä haluan aloittaa nyt tällä sukalla, eli siitä tulee ykkösheitto, se on mun oikeassa kädessä, vahvemmassa kädessä. Mä heitän 1, 2. Ja seuraavan kerran mä aloitankin mun vasemmalla kädellä, eli taas kerran mä heitän ensin tämän sukan ilmaan. 1, 2. Ja nyt mä toistan tätä. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ja sitten kun tää saa pehmeäksi, se näyttää taas 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Eli halutaan osata aloittaa kummallakin kädellä ja laskea 2. Sen jälkeen, jos tän osaa, niin 3 palloon siirtyminen on yllättävän helppoa. No niin, sit vihdoin päästään 3 pallon kimppuun, tai 3 sukan, tai 3 vessapaperirulla, tai vaikka 3 moottorisahan. Nyt meidän pitää päättää, kummalla kädellä me halutaan aloittaa, eli heittää ensimmäinen heitto, eli heitto numero 1. Ja mä oon itse oikeakätisenä, haluan aloittaa mun oikealla kädellä, jolloin mä laitan mun oikeaan käteen nyt nämä 2 palloa, tai 2 välineet, mitä mä haluan jongleerata. 1 pallo laitetaan tänne kämmenen päälle ja toinen pallo laitetaan tänne sormien päälle, jolloin se lepää täällä sormien päällä. Ja tää sormien päällä oleva pallo lentää ensimmäisenä ylöspäin. Se on meidän ykkösheitto. Eli sormien päältä. Ja nyt me harjoitellaan ensin pelkästään heittämään se pallo ilmaan ja myöskin keräämään 2 palloa yhteen käteen. Eli ensin voidaan heittää vaan 1 heitto ja ottaa se kiinni. Ja harjoitellaan tätä ensimmäistä heittoa. Sitten kun tämä 1 heitto tuntuu hyvältä, niin seuraava askel on tehdä 2 heittoa, mikä on tismalleen sama juttu, mitä me harjoiteltiin 2 pallon kanssa. 1, 2. 1, 2. Eli huomataan, mitään uutta ihmeellistä ei tapahtu nyt vaan. Meillä on 2 palloa täällä oikeassa kädessä, me tehdään 1, 2 ja lopetetaan samaan asentoon, mistä me aloitettiin. Ja nyt viimeinen vaihe, ennen kuin me opitaan 3 pallon jongleeraus, on heittää 3. heitto. Ja nyt me ollaan harjoiteltu laskemaan 2, niin ei ole hirveän vaikea laskea 3. Eli ajatus on se, että me heitetään 1, 2 ja ennen kuin kakkospallo putoo takaisin tänne oikeaan käteen, niin me heitetään oikealla kädellä se 3. heitto. 1, 2, 3. Kaikki heitot on yhtä korkeita ja rytmi säilyy. Huomataan, että lopussa ollaan siinä tilanteessa, että vasemmassa kädessä on 2 palloa. Ja harjoitellaan tätä. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ja tämä vaihe, riippuen siitä kuinka paljon on harjoitellut 2 pallolla, voi mennä tosi nopeasti tai sitten se voi olla tosi hankala. Ja jos se tuntuu tosi vaikea, niin kannattaa palata siihen 2 pallon tekniikkaan ja harjoitella 2 pallolla, kummallakin kädellä aloittaa, niin sen jälkeen se on paljon helpompaa. 1, 2, 3. Ja nyt ei saada jäädä jumiin 3 heittoon. On nähnyt paljon, kun on opettanut, että
3 heittoa saattaa onnistua tosi hyvin, mutta 4. heitto voi olla tosi vaikea, niin meidän kannattaa lähteä kehittämään tätä heittosarjaa eteenpäin ennen kuin jäädään jumiin siihen 3 heittoon. Eli sit kun 3 heittoa onnistuu, lasketaankin 4. 1, 2, 3, 4. Ja palataan silloin takaisin siihen asentoon, mistä ollaan aloitettukin. 1, 2, 3, 4. Eli kaikki heitot on yhtä korkeita, kaikki heitot vaihtaa kättä ja rytmi pysyy samana. Jos se tuntuu vaikealta, palaa takaisin 2 palloon ja harjoittele niillä. Ja tämän päivän tavoitteena meillä on heittää 6 heittoa, koska meillä on 3 palloa. 6 heittoa tarkoittaa sitä, että jokainen pallo on lentänyt 2 kertaa ilmaan, mikä tarkoittaa sitä, että jokainen pallo on heitetty ilmaan, otettu kiinni ja heitetty uudestaan ilmaan. Ja jongleerauksessa sanotaan, että tämä on silloin qualify, mikä tarkoittaa sitä, että vähän niin kuin osataan jongleerata silloin sillä määrällä palloja tai välineen, millä heitellään. Eli 6 heittoa meidän tavoitteena. Jos pystyt heittämään enemmän, loistavaa. Eli 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja palataan takaisin samaan asentoon, mistä aloitettiin. Sivusta päin, jos katsotaan, niin huomataan, että heitot pysyy tuossa mun edessä. Ne ei lähde eteenpäin. Ne ei lähde mua kohti. Ja usein jo 2 pallolla huomataan semmonen virhe, että ensimmäinen heitto lähtee itseään kohti ja toinen heitto lähtee poispäin, joka johtaa tämän näköiseen tilanteeseen. Ja jos sulla on 3 palloa, jolla sä yrität heittää ennen kuin sä oot osannut 2 pallolla korjata sen suoraksi, niin silloin 3 pallolla ne heitot lähtee helposti tälleen vinoon ja yleensä ne lähtee tonne eteenpäin. Ja sen jälkeen sä joko juokset niiden pallojen perässä tai sitten sulla on seinä, mihin ne pallot törmää. Eli 2 pallolla ensin harjoittelet pitämään ne oikealla etäisyydellä ja sen jälkeen koitat saada pidettyä ne sillä samalla etäisyydellä syvyyssuunnassa. Eli pallojen kuvio näyttää vähän niin kuin X-kirjaimelta. Me heitetään aina pallo sen edellisen alta. Eli 1 heitto kun lentää tänne, niin 2 heitto lähtee sen alta. Me ei haluta heittää sitä sieltä ulkokautta tai täältä takakautta, mitä näkee jonkin verran porukan tekevän, koska tämä on paljon vaikeampaa kuin sitten oikeasti tämä X-kuvio heittäminen. Hyvä. Ja jos nyt saitte tästä kiinni, yleensä keskimäärin 3 pallon qualifyhin menee 10 minuutista, jos on ihan huippunopea ja motoristi lahjakas, 10 minuutista noin 4 tuntiin. Siihen väliin, jos asutte ja opitte tämän, niin loistava homma. Jos menee paljon pidemmällä, niin ehkä kannattaa keksiä jotain muuta tekemistä. Seuraavalla videolla mä opetan teille 3 helpointa temppua 3 pallolla, joita voi lähteä harjoittelemaan siinä kohtaa, kun 3 pallon peruskuvio on jo hanskassa. Ja vielä ennen kuin mä lopetan tämän videon, niin me tiedetään, että tämä koronavirus harmittaa aika paljon tämmöistä normaalia arkipäiväelämää, eikä ole kiva jäädä jumiin tänne omaan kämppään, mutta pienyrittäjille tämä voi olla oikeasti katastrofi. Ja sen takia mä laitan tähän alapuolelle nyt linkin tämmöiseen turkulaiseen yksityisyrittäjän sirkuskauppaan. Jos sulla tulee semmonen olo, että olisi kiva ehkä opetella jongleeraamaan ihan oikeita jongleerauspalloja käyttäen, niin heillä on vielä nettikauppa auki, sieltä voi tilata. Ja löytyy paljon kaikkea muutakin mukavaa sirkusteluvälineitä, mikä voi olla jopa helpompaa käyttää ja oppia kuin tämmöisen pallojen esimerkiksi jongleeraaminen, niin kannattaa käydä tutustumassa ja tilaamassa ja vähän tukea suomalais-kotimaista yrittäjyyttä. Ja sitten vielä nopeana mainintana olen tehnyt tälle kanavalle jo aikaisemmin Akrobatian alkeet-sarjan, mistä voi löytää hauskoja videoja, mitä voi reenata ihan kotona. Esimerkiksi jos käsillä seisonnan harjoittelu kiinnostaa, niin mä pistän tohon yläkulmaan linkin, niin pääsee siihenkin sit tutustumaan, jos haluaa haastaa itseään jollain muulla tavalla kuin jongleeraten. Ja mä tuun myöskin julkaisemaan tietokone tutuksi -sarjan kaikille meidän senioreille, ketkä on joutunut nyt eristäytymään sinne koteihin, niin jos haluaa käyttää tämän ajan hyödyllisesti, niin mulla on 7-osainen sarja tulossa, missä käsitellään Windows-tietokoneen käytön alkeet mahdollisimman kattavasti. Niin koitetaan ottaa nyt kaikki hyöty irti tästä ajasta, kun ollaan lukittautuneena koteihin. Ei muuta kuin pitäkää huolta itsestänne ja me nähdään seuraavalla videolla. Moro!